Joo, musta tulee nyt sitten karavaanari. Että tämmöstä pientä juttua. Siellähän nyt sitten perässä tulee. Elikkä täksi kesäksi pitäisi saada tämmönen projektivaunu, koska meidän asuntobussiprojekti vähän viivästyy. Pitäisi saada siihen vähän niinku rahoitusta ja juttuja tehtyä. Että täytyy sitten tässä väliaikaisesti tehdä tämmöstä karavaanaritouhu. Ai, kauhee töys. Joo, täytyis nyt pian esitellä sitä sitten tuolta, kun pääsee kotipihaan. Mimmonen pommi sitä tuli sitten hommattua? Ei oo kontenttia, niin tässä on tää emänä reaktio, kun tuodaan tää ihana vaunu tänne. Me pitäis saada tilaa tonne juttua varten. Oi, mitäköhän tässä tulee? Ei mä kestä. Täällä on tilaa. Tuu hetken matkaa suoras. Muist varoa Mondeo. Ai, etkö vai? Oliks mä oikees vai? Kyllä se olis tosta oikeesti mahtunut, mut se ei nyt vaan niinku... Tää on siis toinen peruutusyritys. Mä oon semmin varma, et sä ajaa vielä tuota puut päin. Vähän nyt menee puskas! Oi, ettei nyt vaan kävis mitään. Heräs nyt tämmönen pieni touri ennen kuin me siirretään tuohon oikeeseen kohtaan. Eli tossa on pöytä, mitä tossa äsken säädettiin. Sitten tossa on jutut ja tiskiallas ja hella ja löydettiin itilät siihen ja kerrossängyt ja kaikki, kuulkaa se. Ei kauheasti kosteutta tuolla, eikä tuolla. Tuolla on jotain tommoista pientä. Tää lattia on mätä tosta kohtaa. Ja tuolla toi paskana. Vessa ei oo. Tietenkään. Tää on vaan tämmönen pistäytymishuone. Tää on Rikun kolmas yritys saada se paikoilleen tos sillä kun se halusi alun perin. Niin... Tää me kattoo. Oh, Munsterland Deluxe. Täällä olisi korjattavaa käsijarrua tämmönen. Mitä haju, mitä saa korjattua. Täällä on lämmitykset ja vierähän ei nyt ihan ekana tää tyylyt pois täältä. Täällä on haju ja sähkö ei tuu laturille. Tosiaan joo, tällainen projekti. Tää kattolukko on hyvä. Tää sit taas ei oo hyvä. Ja joo, vessa. Vessa ei oo. Täällä on suihku vaan. Täällä on ihan... Tällainen näin ja täältäkin saa sähköä. Kyllä. Tässä on projektia vielä. Tuolla on palasin on ihan paras kyllä laite. Kato, sinulle laitettu leri. Onks näin laitettu leri? Ei kai mitään lerejä. Kyllä toimii näin. Mikro irrotettu ja matto heitetty pois. Ja vessa puretaan tosta kokonaan pois. Mitä sä kurkit sieltä? 12 volttia tänne toimii. Nyt täytyis purkaa niinku toi kaappi. Pikkuhiljaa. Uusi päivä. Elikkä saatiin tuo pöytä tosta pois ja otettiin sähköt pois. Pistetään siihen tällaiset Kiinan vakot tohon noin, ettei tuu tälliin, kun puretaan tää hylly tästä pois. Tämmöstä pientä. Tosiaan me otettiin tuotosta pois. Toi kaappi oli katos kiinni. Saas nähdä, miten rakenteellisesti vaikuttaa tää, kun tää seinä tästä poistetaan. Et mitä tapahtuu? Joo, vessan purkua, koska me emme saa noita ruuveja auki. Ne on tuolla alla. Niin me täytyy tuo purkaa pois, että me saadaan tuo pois. Nyt oli hienosti ruuveilla kiinni täältä. Tää hieno pinkki vessa. Mietin tätä asiaa, tää oli joskus käyty suihkus, niin nämä vedeeristeet on kyllä ihan parhaat. Kyllä. Batteri joutui pois. Tossa on ilmausreikä, tää on ihan hitosti letkuja ja kaikki auki. Nyt on niinku allas poissa. Tää ei niinku nouse täältä, koska sinu tuo. Ja sieltä lähtee putki tonne. Pohjasta kävin katsomassa. Voi. Yritän saada ehjänä näin irti, jos joku tarvii varaosia. Tossahan niitä, tossa on radio. Koska lattiakaivoa nyt sit ei saada auki, niin rikotaan se sitten. Täytyy hakea sivuleikkurit. Batteri poissa. Tästä paljastui listan alta ruuveja.
Miten irrotamme asuntovaunun yläseinä nätisti, ettei mikään hajoa? Toi ääni on hyvä ääni. Lähtee itsellään pois. Mulla ei riitä kädet. Kauhean määrä niittejä tuolla. Turvakengät on tietysti. Nappaa kiinni siitä. Älä rivi. En mä repinyt. Tää on hyvä. Oi oi. Tää on ehdi. Hienot tapetit. Uskoisin nyt, että toi lähtee pois. Hieno viritelmä. Nyt me saadaan nämä kaksi tuolta. Me saadaan tääkin tästä pois. No kaikki tästä valkenee. Hyvä on. Tää on kevyt. Ai on. Tapa mit. Hyvä. Rakentaa. Tuuliko vähän tilavammaksi nyt sitten? Otin tuon levyn pois. Ja kyllä me tiedettiin, että mitä täällä nyt on. Paljon korjattavaa, mutta tätä on joskus korjattu. Eli tässä on ihan kova. Sitten mä otin tämän pois tästä. Täällä on pehmeitä. Pehmeitä. Pehmeitä vähän täällä. Muistakaa, kun vaunua hommaatte, niin täällä on tämmösiä yllätyksiä sitten. Tää ei oo paha. Hyvä. Huono. Hyvä. Huono. Kuivaa tää on. Tää on paikattu tuolta alhaalta tällä levyllä. Kaikki pois. Siitä se lähti. Varmaan tän verran tästä otetaan auki. Toivottavasti sitä ei oo tuolla pahemmin, koska täällä on meinaa pikkasen pehmeät kans. Kyllä. No niin, nyt olisi vaunuun akku, että niin kaverityö mitataan vähän 20-20 AGM-akut. Ehkä voisi tähän transittikin vaihtaa tuohon. Täällä on transittissa mun retkeilyautossa, hän on niin 1, 2, 3, 4, 5 akkuu. Sitten paneelit ja kaikki. Hyvä on. Näkyykö siinä datalehdessä sisäinen resistanssi? Se on 6.12. Testing 5.6. 5.64. 6.2 on datalehdessä. Irrotettiin tuo levy tosta. Ota mitä toi on syönyt, kui paha toi jo. Ota toi lista irti ja ruvetaan repiin tota vettä. Kyllähän se nyt kertookin, ettei tää hyvä oo. Jotain massaa vedettä. On se. Ei olekaan niin paha mitä mä kuvittelin. Haju on kyllä. Joo, tuolta näkyy vähän styroksia. Onkohan kauhean märkä. Ihan kuiva. Tuolta on tullut vesi. Tää on varmaan se hajun lähde. Joo, tossa tuo välipuu on aivan musta. Niin, että kuinka laho tää nyt sitten on? Se on näin laho. Joo. Ei tää ei ole niin paha. Verrattuna tähän takaosaan, kun täällä on tää pehmeä lattia. Niin. Avataan tää seuraavaksi. No niin, sit vedettiin puuhol tosta. Ai ai ai. Täällä se meidän märkyys on. Oi voi. Tää on aivan märkä. Nyt sitten avataan tämmöisellä pienellä jatkovarrella näitä ruuveja. Olisi tarkoitus ottaa tää. Tämä kokonaan tästä pois. Repii tää lattiamatto auki ja kattoo, että kuka siinä on mennyt asumaan. Entä päivitystä tää? Rälläkällä koitin vetää, mutta mä sitten rikoin tuon. Irti tosta sitten. Kyllä. Tää on kyllä nyt yksi. Saadaan tää pois täältä. Kui paskas tonka. Vähän avattiin lattiaa. Täällä ei oo niinku mitään jäljellä. Kattos! Ollaan voitopuolella. Kosteustila löydetty. Tää on vähän lahoa ja vuotanut tosta kahvasta.
Niin nyt meidän näkyy, kato muurivikkokin näkyy, kato me saadaan tämän kasvillisuutta tänne sisälle ihan tämmöstä luomua tuolta. Tähän niinku menee ihan tästä näin. Päätettiin ruveta vähän kattoo, kun tuolla oli pehmeätä, että mitäköhän sieltä löytyy. Ja näinpä löydettiin sitten maa sieltä. Riku repii noin irti kokonaan uusiksi toi kohta. Sinne hyvä, meni. Kato, mutta tää on meidän kasvihuone. Niin, tietysti joo. Kasvihuone kyllä. Tää tulee alas niin. Ja alka läpi menee tästä. Ihan hyvä, että jos joku kohtaa päässyt astumaan. Oli kyllä sen verran pehmeä muutenkin. Pikkusen lähtenyt puuta sieltä. Meillä olisi muutenkin tarkoitus tuu sänky tähän kohtaan. Niin ehkä ihan jees laittaa toi kuntoon. Mikä tää on? Lahopuu! Eihän! Lisää lahoa puuta. Oi oi. Tällä kun tää on nyt tässä kunnossa, niin jää mietityttää, että missäköhän kunnossa toi tuolla on. Varmaan huomattavasti paremmassa kuin tää. Toivottavasti. Nimenomaan toivottavasti. Oi oi. Ilmastointirappana. Semmosta sieltä sitten. Mut mitäpä ylläreet sieltä ei löytyy. Tuolla näkyy kivasti noi kannakkeet. Niinku... Kato, ei oo ruostet niissä. No ei oo ruostet, joo ei. Jotain hyvää. No oikeesti aika hyvät. On kyllä kieltämät, joo. Kyllä sen verran huonosta kunnosta lähtee vaan repimällä. Niin lähtee, ei tässä tarvi voimaa eikä mitään. Mut tää on terve tosta. Niin juu on, tää oli juu hyvääkin puuta. Tosta huomaa, että toi on vedetty uusiksi. Ja kaikki on muualla sit taas on niinku ihan samaa tapettia ja menoa. Semmosta. Nyt olis roskis täynnä tossa ja täällä vaunulla ei ole kannatusta ollenkaan. Aika aho on. Nyt on video päällä. Siis tää ei oo enää niinku mistään kiinni. Tuolta noin. Tyhjää pelkästään. Aika iso määrä jouduttiin tästä repimään irti. Tää lähtee ihan tavalla. Tää on märkkää tapetti. Se vaan niinku... Tää on ihan märkä tästä. Mut löytyy täältä ihan tervettäkin tapaus, niinku esimerkiksi tää. Joo. Mut toi on kyllä vähän ikävä tunnelma. Mä en tiedä mitä tässä on. Siis kahvan vuotokohdasta lähti. Se on noin kahvat. Patterin poistoa tässä vähän oli. Aika hyvä rupee olemaan. Tässä on se syypää. Mistä vuoto on tullut. Voi se toki tästäkin olla tullut. Tää täytyy avata ja katsoa. Joo, kyllä, kyllä. En mä tiedä, pitäisikö tää nyt sitten vaan julkaista YouTubeen. YouTubeen sitten vaan. Tossakin on mahdollinen vesivuotopaikka. YouTubeen sitten ja porukka voisi sitten vähän sanoa, että haluuko katsella lisää näitä vaunuprojektivideoita, miten tää edistyy. Tää täytyisi saada kahdessa viikossa kuntoon, reissukuntoon. Et täytyisi niinku purkaa huomenna, jos ehtii. Jos huomenna purkaisi sitten noin loput, jos ehtii, ainakin aamusti. Sitten täytyisi sitten vaan kaikki märkä pois ja alkaa kokoamaan uudestaan.